Kaipaatko uutta harrastusta kädentaitojen parissa? Tässä saattaa tulla vinkki sinulle. Paju Kerho toimii Varparannan työväentalolla ja siellä punotaan kauniita somisteita kotiin ja pihapiiriin sekä myös käyttöesineitä. Paju Kerhon vetäjää Raimo Leppästä ja kerholaisia haastattelee Harri Kuronen. Kontiolahden Varparannalta löytyy metsän reunasta punaiseksi maalattu puutalo, joka tunnetaan Varparannan työväentalona. Täällä on viikoittain monenlaista ohjelmaa. Torstaisin kello 10-13 täällä hääräilee pajukerho, jonka vetäjänä on Raimo Leppänen. Raimo Leppänen, milloin pajukerho aloitti toimintansa? Pajukerho juontaa juurensa 1998, jolloin oli Rottinki kurssi. Näissä molemmissa paju- ja rottinkipunonnassa on aika paljon samoja työvaiheita. Muun muassa kimmipunonta on melkein samanlainen. Seuraavana vuonna eli 1999 oli sitten pajukurssi, josta alkoi kipinä tähän varsinaiseen pajun punontaan. 2002 punottiin sitten juurta, pajua ja rottinkia. Mutta varsinainen pajukerho tässä muodossa alkoi vuonna 2003. Kuinka paljon kerhossa on osallistujia ja vaihteleeko osallistujien määrä vuosittain? Kerhossa oli alussa, muistaakseni 16 henkeä oli enimmillään ja se on kyllä liian iso ryhmä yhden henkilön vedettäväksi. Nykyisin se on ollut tuossa 7-8-9 henkilöä vuosittain, jonkun verran vaihtelee aina vuosittain. Ja tässähän käy Kontiolahden eri kyliltä ja onpa ollut Enostakin käyjiä ja Joensuusta, kaukaisin taitaa olla Marjalasta, mikä kävi, ja enimmäkseen naisia. Tuntuuko, että miehiä tämä ei kiinnosta? No nähtävästi miehiä on aika vähän, vaan kumminkin jokunen aina joka vuosi on. Ketkä voivat osallistua pajukerhoon ja onko tämä maksullinen? Kaikki tähän voi osallistua, jotka on kiinnostuneita pajun punonnasta. Täällä ei ole kurssimaksua, eli tähän on ihan kaikki tervetulleita ja lisääkin kerholaisia sopisi. Raimo Leppänen, kertoisitko niille, jotka kenties kiinnostuvat pajutöistä, milloin pajut kerätään ja miten ne käsitellään ennen kuin päästään toteuttamaan varsinaista pajun punontaa? Pajut kerätään syksyllä, tuossa lokakuun viimeisellä viikolla, heti kun lehdet ovat lähteneet. Ja siinä kerätään se yhden kesän kasvu, eli jos edellisinä syksynä on leikattu lyhyen kantoon, ne on kaikkein parhaita piiskoja. Ne on kasvaa kesässä semmoisen metri, jopa 1,5 metriä. Ne niputetaan semmoisen noin 200 kappaleen nippuihin. Jätetään kuivumaan pystyasentoon ulos ilman vaan paikkaan sateelta suojaan. Ja annetaan kuivua seuraavan syksyn, jolloin ne on kuivia ja voidaan varastoja. Ja sitten kun ruvetaan tekemään pajutöitä, ne lajitellaan ja pistetään likoon, liotetaan noin 1-1,5 viikkoa. Paksut pajut vaatii melkein 2 viikkoa liotusta ja sen jälkeen niillä voidaan ruveta tekemään pajutöitä. No minkälaisia työkaluja tässä tarvitaan? Työkaluina ei kovin kummosia välineitä tarvitse. Oksasaksit on ehdoton. Sitten piikki, puukko ja jonkinlaiset pihdit, millä voi ja rautalankoja katkoa. Näillä pääsee jo alkuun. Kerropa sitten seuraavaksi, mitä kaikkea täällä pajukerhossa on vuosien mittaan pajusta punottu? Täällä on punottu siis valtavasti eri töitä. Jos näistä nyt mainitseisin, niin ehdoton ykkönen on ollut lintumökki, kartiolintumökki. Tästä on eri muunnoksia, melkein 10 kappaletta.
eri mallisia. Sitten palloja on tehty, enkeleitä, isoja enkeleitä ulos, pieniä enkeleitä sisään. Niitä on tehty kuoritusta pajusta ja mustasta pajusta. Ja hedelmäkoria, sankakoreja, ihan kaikkia mitä vain yleensä keksitään. Raimo Leppänen, pajutöiden lisäksi sinulla on myös muita kädentaitoja. Kerropa niistä. Minä olen tehnyt sitten pajuuden lisäksi tuossa, mitä äsken mainitsin, rottinkitöitä, juuritöitä, sitten lasitöitä, tihvanutöitä. Ja siinäpä ne nyt melkein tärkeimmät on. Sitten kahvipusseista olen tehnyt kasseja. Kiitoksia Raimo Leppänen haastattelusta. Nyt siirryn tuonne keittiön puolelle. Tämä pajukerho on myös eräänlainen sosiaalinen tapahtuma. Täällä on mukana oma sisäkkö Reetta Viitanen. Hän keittelee kahvit kerholaisille ja juuri nyt tuossa pannu korisee. Reetta Viitanen, miten tällainen sisäkön rooli on sinulle tullut? Se on tullut, kun on ollut yhdistyksen puheenjohtajana, Varpolannan työväen yhdistyksen puheenjohtajana. Sen myötä on tullut nämä erilaiset palvelu ja muut hommat mukaan. Olen ollut jo 23 vuotta Varpolannan työväen yhdistyksen puheenjohtajana. Ja sinä aikana meillä on ollut monenlaisia kerhoja ja piirejä ja kaikissa olen ollut mukana, että näin. Toimiiko tarjoilu nyyttikestiperiaatteella vai tuotko itse myös kahvihetken herkut? Osittain nyyttikestinä ja osittain sitten minä, joka kerran minä, jotta olen tuona ja tehnyt ja laittana. Mutta on ihana asia, että on myös toiset tuona ja ollut tarjottavaa joka hetkessä useammanlaista. Reetta Viitanen, kerropa minkälaisia kädentaitoja olet itse harrastanut? Nuoruudessa ompelin miesten päällyshousuja tuossa 16-vuotiaana ja vähän ennenkin aloitin Joensuuhun Kähkösen liikkeeseen ja Tarman liikkeeseen. Ja se oli hyvin tarkka ja vaativaa työtä. Ne palautti pois, jos saamat oli vierät tai taskun suut pöllötti, kun ne oli silleen aika vaikeat tehtävät. No sitten olen kudottiin mieheni kanssa aika paljon ruokaliinoja, kaitaliinoja ja kaikki semmoista kangaspuilla ja mattoja olen kutonut ja tuohitöitä, tehnyt konttia monia ja muita tällaisia. Sitten tehtiin rottinkityötä ja töitä tällä kurssilla ja pajutöitäkin koettelin, mutta nyt ei kestä terveys. Niin sillä olen täällä vähän niin kuin emännän tehtävissä. Kiitoksia haastattelusta, Reetta Viitanen. Toivotan sinulle hyvää kevättä. Kiitos, samoin. Tässä on pöydän ääressä kerholainen. Kerropa nimesi ja kuinka kauan olet ollut täällä pajukerhossa? Minun nimeni on Tuula Turunen ja minä olen ollut 2 vuotta. Minusta tämä on ihan mielenkiintoista pujotella näitä pajuja. Mitä sinä nyt juuri teet? No nyt minä teen kesäksi semmoista kukille alustata. Mitä tämä pajukerho sinulle antaa? No tämähän on tavattoman kiva sosiaalinen tapahtuma, tapaa täällä muita ihmisiä ja pääsee vähän kotoa tuulettumaan. Kiitoksia ja hyvää jatkoa sinun pajuharrastukselle. Kiitos. Ja seuraavan pöydän ääressä on... Kerrotko nimesi? Mä oon Pirkko Korhonen tuolta Venäjöltä.
Pirkko Korhonen, mitä sinä nyt tässä rakennat? Sinulla on tyroksilevy ja sen päällä on jotakin. Mitä tapahtuu? No tästä tulee kukka-amppeli. Tähän laitetaan pajua ja sitten näitä riippakuivun oksia, missä on urvot tallella, että he jää koristeeksi tähän pintaan. Se on kauniin näköinen. Mitä tämä pajukerho sinulle antaa? Mitä tykkäät tästä? Tämä on ihan kiva tapahtuma, aina katkaisee arkisen viikon ja täällä tapaa tuttavia ja mukava rupatella toisten kanssa. No mitä kaikkea olet punonut aikaisemmin? Jonkun korin ja lintumökin ja mitähän niitä nyt on, semmoisia pienempiä sydämiä ja sellaisia. Kiitos teille kaikille haastattelusta ja oikein hyvää kevättä teille kaikille ja hyvää pajun punontaharrastusta.